Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Jeesus, sun ruumista ja verestä. Kiitos, Herra, että me saadaan olla osallisia siinä. Kiitos, Jeesus. Ja me ei pidetä halpana sitä liittoa, joka meillä on, Herra, sun kanssa. Kiitos, Herra. Että me tiedetään, Herra, mitä sä oot tehnyt. Meidät on herätetty. On monia, jotka ei vielä ole herätetty niin sanotusti. Kiitos, Herra. Me saadaan rukoilla heidän puolesta, että ihmiset saisivat nähdä sun hyvyytesi ja rakkautesi ja herää, Herra. Kiitos, Jeesus, että me saadaan olla niitä lähettiläitä. Tuomaan sun rakkauden, sun sanas, sun hyvyytesi. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra, sun rakkaudesta. Kiitos, Herra, sun rauhasta. Kiitos, Herra, että sä teet meissä, Isä, sun työtäsi. Kiitos, Herra, että vaikka on vaikeaa välillä ja näyttää hankalalta, niin sä viet meidät läpi, Herra. Sä tyynnytät myrskyt. Ja Herra, myrskyjen keskellä meillä on vapaus sinussa. Rauha ja rakkaus sinussa. Herra, meillä ei mitään hätää, vaikka maallisesti näyttäisi niin kauhealta ja pahalta, Herra Jeesus, niin sinussa me ollaan voitettu. Sinussa meillä on vapaus. Sinussa meillä on rauha jo. Kukaan ei voi varastaa sitä, mitä sä oot antanut, koska Herra, kukaan muu ei ole sitä antanut. Mikään maallinen ihminen tai taho tai mikään ei ole antanut sitä, vaan Herra Jeesus, sä oot antanut. Sä oot antanut, Herra, sen vapauden. Sä oot antanut sen rakkauden. Sä oot antanut ilmestyksen siitä, että kuka sä oot, mitä sä oot tehnyt sun hyvyydessä, sun sanassa. Kiitos Jeesus, että me saadaan nostaa se rukous ja avun huuto, Herra, sinulle. Ja sä kuulet ja sä vastaat ja sä puhut, Herra. Kiitos, Herra, että sä avaat meidän korvat kuulemaan sun ääntäsi, Herra, jos sä puhut. Sä et ole hiljaa, sä et ole mykkä. Sä et ole niin kuin nämä epäjumalat, jotka ei pysty vastaamaan ja tekemään ja sanomaan yhtään mitään. Vaan sä oot, Herra, Jumala, joka puhuu. Ja Herra, haluat puhua meille, olla meidän kanssa suhteessa ja sanoa sun tahtos, Herra. Opettaa meitä. Näyttää meille sen hyvän tahdon, sen tien, mitä kulkea. Et kiitos, Herra. Et näytä, Isä, meille. Mitä sä haluat niin kuin meidän elämässä, mitä sä haluat, että me tehdään. Ja mikä sun tahto on, Herra, meidän elämään. Et kiitos, Jeesus, että me niin kuin saadaan hiljentyä sun eteen. Viettää aikaa sun kanssa, Herra. Kysyä sun tahtoa. Kuulla, Herra, sinua. Joka ikisessä asiassa. Kiitos, Herra, että sä et ole hylännyt. Vaan sä kuulet, sä näet, Herra Jeesus. Sä näet sen niin kuin monienkin ihmisen niin kuin, ja uskovan tuskan, Herra. Mutta sä tuot lohdun, Herra Jeesus. Sä sanot vaan, että luovuta lapseni nämä kaikki minulle. Anna nämä minulle. Älä kanna niitä itse, koska ne ei ole sulle tarkoitettu kannettavaksi. Mä luovutan nämä asiat minulle. Älä anna itsensä tulla uuvutetuksi niin kuin asioista ja teoista ja niin kuin maallisista asioista ja kaikesta muista, vaan ymmärrät sen lepo, mä oon antanut sen sulle. Opi minusta, niin rauhasi pysyy. Et Herra haluaa, että sä annat niin kuin kaikki ne taakat hänelle. Älä kanna niitä, vaan kulje niin kuin rauhassa ja rakkaudessa. Anna hänen taistella sun puolesta asioita. Et niin kuin, älä itse taistele omassa lihassasi ja omassa voimassa, vaan anna Jumalan taistella sun puolesta. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra. Vaan lisäät nyt sitä armoa, Herra Jeesus. Anna sen armon tulla juuri Pyhä Henki enemmän. Mä julistan vaan enemmän tulla tänne näin. Enemmän, Herra, sun ilmestystä. Kiitos, Herra Jeesus. Enemmän vaan sitä ilmestystä. Juuri nyt. Kiitos, Herra, että juuri nyt puhut ihmisille täällä. Ja sä katsovat. Sä kerrot, Herra, sun tahtoasi. Puhu, Herra, heille. Avaa heille, Herra. Sun tahtos. Kiitos, Jeesus. He eivät ole yksin tässä maailmassa. Vaan Isä, sä oot heidän kanssaan.
Kiitos Herra. Jos joku sairautta on tällainen, mä murran sen hengen ja käsken sen poistumaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sairaus olkoon murrettu ja poistettu juuri nyt Jeesuksen nimessä. Ole parannettu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ota vastaan se. Ole parannettu ja usko, että Herra on sun parantajasi. Hän haluaa sulle hyvää. Hän haluaa parantaa sinua. Hän rakastaa sinua. Se, mitä niin kuin maailma ja perkele on tullut varastamaan, niin Herra haluaa palauttaa, mutta entistä enemmän vaan hän haluaa antaa enemmän kuin sä voit ymmärtää ja uskoakaan. Et sitä tämä ehtoollinenkin on se, että poistetaan ne synnin teot, synnin vaikutukset, sairauden ja sairauden vaikutukset. Ne ei kuulu meille. Meille kuuluu parantuminen, parannus, vapaus. Et se on meille annettu. Me saadaan, Herra, nauttia sinusta, niin kuin olla sun edessä, olla sinussa ja nauttia siitä sun hyvyydestäsi. Meidän ei tarvitse kärsiä, Herra, sinussa. Mutta Herra, meillä on se vapaus sinussa ennen kaikkea. Sielun vapaus, sielun rauha. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Isä. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra. Kiitos, Isä. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra, että sä oot hyvä. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra. Vähän tälleen kirjoittanut tänne, että etsikää Herran tahtoa. Hän haluaa, että vietät aikaa hänen kanssaan, jotta voisit kuulla hänen äänensä ja tietää hänen tahtonsa. Älä ole myrskyjen heiteltävänä, vaan opi Jeesuksesta, jotta rauhasi pysyy. Herran tahto on, että olet läheinen hänen kanssaan, jotta hän voi kertoa sydämelleen asioita, joita hän haluaa sinun tietävän. Huomasitko? Sydämelleen. Teillä on se sama sydän Jeesuksella ja sulla. Ja kun teillä on se sama sydän, niin Jeesus voi puhua teille hänen asioitansa. Hänen on vaikea puhua semmoiselle, vaikka joka on ylpeä ja muita asioita, koska se ei ole Herran sydän. Niin semmoisen ihmisen voi olla vaikea kuulla, niin kuin Herra, mitä Herra sanoo. Että todellakin halua, että ole niin kuin Jeesus on. Kiitos, Herra, että sä teet mut rakkaudeksi, niin kuin sä oot rakkaus, Herra. Muuta mun, voi enemmän sun kaltaisesti tarvitse mun sydän olla puhdas ja todellakin vapaa. Et kiitos, Jeesus, että sä puhut mulle sun asioitasi. Koska siihenkin tulee monia eri asioita siitä, että jos on jotain muita lihallisia asioita siinä tai semmoisia asioita, niin ne voi väärentää sitä, mitä me kuullaan Herralta. Ja sitten se menee vähän väärin niin kuin sitten eteenpäin tai jopa itselleenkin. Et ottaa sen, mitä Herra sanoo, niin ottaa itsekin se väärin, että siinä on, on tärkeä se, että haluaa, että oma sydän on niin kuin Jeesuksen sydän on. Ja se on helppoa, se ei ole jotenkin niin kuin vaikeaa, vaan se on vaan antautuminen Jeesuksen edessä, että kiitos Herra. Siitä uudesta sydämestä kiitos Herra, että sä oot antanut sen ja sä teet mut sun kaltaiseksi. Ei tarvi, niinku, ei tarvi pelätä. Et se ei ole vaikeaa. Kiitos Jeesus. Ole rakkaus niin kuin hän on rakkaus. Ole anteeksi antava niin kuin Jeesus on anteeksi antava. Ole armollinen niin kuin Herra on armollinen. Anna niin kuin Herra on antanut sinulle. Anna se eteenpäin. Herra ei antanut sulle vaan jotain, että sä pidät vaan siitä kiinni ja sitten se jää siihen. Vaan hän haluaa, että sä annat sitä eteenpäin, sitä hyvää, sitä rakkautta, sitä vapautta, sitä rukousta. Kiitos Jeesus, että me saadaan tehdä tätä. Anna niin kuin Herra on antanut sinulle. Siunaa niin kuin Herra on siunannut sinua. Anna omastasi, ole nopea antamaan rahaa ja tukemaan Herran työtä. Et kasaa rikkauksia taivaaseen. Ei niin kuin maallisiin asioihin, joten ole antelias siinäkin, että
totta kai saa niin kuin tienata tässä maailmassa ja olla rikas, se ei missään nimessä ole kiellettyä. Se on sekin on jopa ihan hyvä, että se antaa mahdollisimman paljon rahaa herran työhön. Se on hienoa, se on upeaa, mitä saa todellakin silloin olla äärimmäisen antelias. Mutta just tarkoitin siinä, että kasataan rikkauksia niin kuin taivaaseen sillä, että just rukoillaan ja rukoillaan ihmisten puolesta. Ollaan niin kuin se apu ihmisille ja tuodaan niin kuin rauhaa ihmisille, julistetaan sanaa ja ollaan kaikkea tämmöisiä, niin sillä me kasataan niitä rikkauksia taivaaseen, jotka niin kuin puhuu ikuisuuteen, eikä joku ehkä maallinen asia, joka muuttuu vaan tomuksi, jolla ei ollut sitten sen enempää merkitystä, vaan tehdään niin kuin Herran asioita. Siinä on se niin kuin oikeasti se huikea rikkaus. Ja Jumala todellakin pitää kiinni ja hän niin kuin siunaa valtavasti, kun me aletaan tekemään vaan hänen tahtonsa mukaan. Koska ei hän ole hylännyt, ei hän ole heittänyt sua pois, vaan hän haluaa todellakin toimia sun kautta ja tuoda sitä kaikkea hyvää, sitä rakkautta, iloa, rauhaa ja vapautta ja parannusta ja kaikkia näitä hyviä asioita, niin hän kyllä pitää susta huolen. Se on todellakin. Kiitos Jeesus. Tässä halusinkin vähän myös puhua siitä, että välillä voi olla meillä varsinkin vaikeaa, että koetaan niin kuin vastoinkäymisiä ja välillä ne vaikuttaa olevan niin, että ne vastoinkäymiset tulee enimmäkseen omilta läheisiltä tai jopa perheeltä. Ja se voi olla just niin kuin vaikeimpiakin koettelemuksia tai semmoisia, jotka haastaa meitä oikeasti siihen Jumalan rakkauteen, siihen olemaan Herran edessä, antautumaan todellakin. Ja sen kyllä, katsotaan, tässä oli Matteuksessa, voidaankin mennä sinne, Matteus 13, missä Jeesus puhuu vähän tätä asiaa, joka varmaan monelle voi olla tuttu ja on kokenut tätä varmasti itsekin. Mä luulen, että me kaikki ollaan koettu tätä. Matteus 13 sinne 54. Tultuaan kotikaupunkinsa, hän opetti ihmisiä heidän synagogassaan. He olivat hämmästyksissään ja kyselivät, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimateot. Eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä nimi ole Maria? Ja eivätkö Jaakob, Joosef, Simon ja Juudas ole hänen veljiään? Ja eivätkö hänen sisarensa kaikki ole meidän keskuudessamme? Mistä hän on sitten saanut tämän kaiken? Niin he loukkaantuivat häneen. Tän on kyllä saanut itse huomata perheen ja kaikkien niin kuin läheisiä ja tuommoisista, että mitä tämä yhtäkkiä nyt rukoilee ihmisten puolesta, ihmisiä parantuu ja nyt se luulee olevansa jotain, niin kuin tietävänsä asioita. En se ole minä, joka vaan Herra, joka puhuu ja sanoo, en mä oleta ollenkaan, että itse tiedän mitään, vaan Jumala on antanut. Mutta tämän on kyllä saanut huomaa ja varmaan te monet muutkin olette saanut nähdä sen, että monesti ehkä suurimpia niin kuin, se vastahakoisuutta voi tulla just nimenomaan omalta perheeltä tai suvulta, läheisiltä. He eivät ymmärrä, että sä olet muuttunut ja Jumala tekee työtä sussa ja susta on tulossa jotain muuta, mitä sä olit ja Jumala niin kuin rakentaa ja parantaa ja tekee sinussa ja hän on valmistaa sua työhön ja hän tekee sun kautta ja ne muut ei pysty ymmärtämään siitä, koska ne näkee sut lihallisin silmiin ja näkee, että sä oot vielä se sama vanha, mitä sä olit joskus ennen. Ja he eivät voi käsittää niin kuin Herran työtä. Mutta älä lannistu. Herra on sun kanssa ja pitää susta huolen. Hän vahvistaa sua ja hän näyttää sulle voimansa. Ja tämä jatkuu tässä. Niin he loukkaantuvat häneen. Mutta Jeesus sanoi heille, ei profeetta ole halveksittu muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan. Ja heidän epäuskonsa vuoksi hän ei tehnyt siellä montakaan voimatekoa. Jotkut on väärin ymmärtänyt tämän ihan viimeisen, tämän 58. Ja heidän epäuskonsa vuoksi hän ei tehnyt niin kuin, että Jeesus ei olisi pystynyt tekemään paljon ihmeitä siellä, vaan se pointti on se, että koska he olivat täynnä epäuskoa heidän ympärillänsä, niin he eivät edes tullut Jeesuksen lähelle, vaan he menivät pois. He eivät halunneet, ne olisivat, että kuka toi luulee olevansa.
ja kävelevät pois. Ei tarkoita sitä, etteikö Jeesus olisi pystynyt tekemään valtavasti ihmeitä siellä, mutta ihmiset ei halunnut ottaa häntä vastaan. Ihan niin kuin meille monille voinut tapahtua meidän omissa kodissaan silleen ja sanottu, että hei, että mulle tuli Herralta tämä sana sulle. Jumala sanoi, että hän haluaisi, että sä et tekisi näin. Niin se on silleen, että en mä, niin kuin kuka sä oot? En mä kuuntele sua. Niin kuin, tai ehkä ei jopa sano silleen, vaan on vaan se, että okei, selvä. Mutta eivät vie sitä Jeesuksen eteen, niin kuin ihan uskovaisetkin nimenomaan, että he eivät vie sitä Herran eteen ja kysy, että onko tämä asia näin, vaan he suoralta kädeltä heittää sen pois. Niin sen on saanut just huomata tässä, että profeetta, ei profeetta ole halveksittu muualla kuin kotikaupungissa ja kodissaan. Ja joskus se voi todellakin koetella meitä, että me ei ymmärretä, että miksi nimenomaan nämä meidän läheisimmät on ne, jotka vähiten ei usko meitä, mutta se on silloin siitä ihmisestä, joka ei usko, niin oli se kuka tahansa, niin hänestä kiinni, että hänen omasta jumalasuhteesta ei ole ehkä ihan kaikki kunnossa, kun ei voi mennä Herran eteen nöyrtyä ja kuulla, että mitä Jeesus sanoo, mitä Herra puhuu, onko tämä totta. Ei se ole väliä, tuleeko se lapselta, isältä, veljeltä, sisarelta, serkulta, sedältä, tädiltä. Kaikki ne viedään Herran eteen, jos joku tulee ja kysyy tai sanoo, että johonkin asiaan, että kuulin Herralta tämmöisen asian. Että viedään se kaikki Herran eteen ja kysytään. Ollaan nöyriä siinä, että jos joku tuo meille jonkun sanan. Ja tosiaan niin kuin rakkaudessa tietenkin. Jos joku nyt tulee huutajan ja vihasena, niin se voidaan sitten laittaa vähän sivuun. Semmoinen asia. Mutta olen itsekin saanut just huomata tätä, että moni ei ehkä just lähipiiristäkään, ei tuu kysymään neuvoa, ei tuu kysymään, niin kuin että mitä Jumala sanoi ja silleen se on, että sitten taas niin sanotusti seurakuntalaiset tai ei-tutut niin tulevat ja ottavat vastaan ja kuulevat niin kuin sitä sanaa tai niin poispäin. Se on jotenkin välillä huvittaa, että sille, että löytyisi apua, mutta ei kiitos, ei haluta ottaa vastaan. Mutta joka tapauksessa, niin mä jatkan tässä vähän. Vaikka ihmiset eivät ymmärrä, mitä teet Herrassa, ole armollinen heitä kohtaan, nosta perheesi Herran eteen ja kiitä ja siunaa heitä. Rukoile heille Herran ilmestystä, joten he myös voisivat elää Herran tahdossa ja ymmärtää rakkauden ja että heidän silmät avautuisivat, jotta he eivät jäisi ilman Herran siunausta ja hänen tekojaan. Et kiitos Jeesus, että todellakin he niinku ei jäisi ilman niitä siunauksia ja tekoja. Sitä mä niinku toivon, että me voidaan kaikki nostaa juuri meidän omaa läheisiä ja perhettä ja Herran eteen ja kiittää heitä, kiittää Jeesusta heistä, jotta he ovat siunattuja ja saisivat todellakin kasvaa uskossa ja totuudessa ja rakkaudessa ja nähdä, mitä Herra haluaa tehdä heidän elämällään. Kiitos Jeesus. Ole sinä perheesi pelastaja, pitämällä heidät Herran edessä rukouksin ja anoen hyvää ja armoa heille. Tämä on mitä Herra on mullekin ilmoittanut ja puhunut joskus. Sanonut mulle, että sä olet sun perheesi pelastaja siinä just, että kun nostetaan rukouksen Herran eteen ja julistetaan niin kuin terveyttä, elämää ja kaikkea niin kuin sitä, mitä Herra haluaa julistaa niin kuin oman perheensä päälle, niin siinä niin kuin Jumala on mullekin puhunut sille, että hän on kuullut mun rukoukset ja sen takia tehnyt asioita. Et ehdottomasti suosittelen pitämään perhe, vaikka varmasti suurin osa meistä tekeekin, niin, mutta tarkoitan just, että vaikka on semmoisia perheenjäseniä, jotka voi olla haastavia, niin pitäkää heidät myös Herran edessä, koska se on hyvä ja hieno asia. Mutta sitten on tietenkin tärkeää, että pidetään myös, ymmärretään ja osataan pitää rajoja, jos on semmoisia ihmisiä, jotka on äärimmäisen haasteellisia, jotka jos itse ei pysty siinä olemaan ilman, että he niin kuin rikkoo sua, niin siinä pyydä Jumalan viisautta, miten toimia
että ottaa ehkä vähän etäisyyttä toimia, mutta toimia rakkaudessa. Riippuu ihan, siksi tässä on niin tärkeää aina kaikessa, niin kuin meidän uskon matkassa on niin tärkeää, että me kuullaan Jumalaa. Me tiedetään, mikä on Jumalan tahto, koska muuten me tehdään, miten meitä itse huvittaa, ja se voi olla, voi mennä mönkään sitten, että se on niin tärkeää se, että etsikää ensin Herran tahtoa. Hän haluaa, että vietät aikaa hänen kanssaan, jotta voisit kuulla hänen äänensä ja tietää hänen tahtonsa. Että toi on niin se, mitä meihin pitää ensiksi olla, se ymmärrys. Ja se tapahtuu, kun sä meet sinne omaan huoneeseen ja vietät aikaa hänen kanssaan. Ja kiitos herrat, mä kuulen sun äänesi. Herra, sä oot sanonut sun sanossa, että me saadaan anoa ja pyytää. Ja että sun lampaas kuulee sun äänesi. Ja Herra, sä sanoit, että Pyhä Henki tuo muistuttaa kaikki, mitä mä oon opettanut teitä. Hän tuo muistutuksen. Ja hän opettaa teitä. Mitä hän voisi opettaa, jos hän on hiljaa? Hän opettaa ja haluaa puhua meidän kanssaan. Antaudu sille, että pyydä sille, että kiitos Herra, että mä kuulen sun äänesi. Mullakin se toimii silleen niin kuin hiljaisena, pienenä äänenä, niin kuin lukee, niin kuin Elialle puhui Herra. Siellä oliko se ensimmäinen kuninkaiden kirja 19, taisiko se olla, niin samalla lailla niin kaikille meille on annettu se etuoikeus kuulla hänen äänensä, jos hän haluaa, että me tiedetään, mikä on hänen tahtonsa, mitä me tehdään missäkin tilanteessa. Ei hän ole jättänyt meitä orvoiksi tänne näin. Kiitos Herra. Ole sinä perheesi pelastaja pitämällä heidät Herran edessä rukouksin ja anoen hyvää ja armoa heille. Älä anna perheesi lannistaa sinua, älä anna heille sitä oikeutta varastaa iloasi Jeesuksessa. Älä anna millekään niin kuin asioille, millekään niin kuin, asioille, mitkä niin kuin vallitsee ympärilläsi maallisesti ja kaikki näin niin kuin viedä sitä oikeutta ja sitä niin kuin, iloa ja varastaa niin kuin sitä vaan, koska ne ei ole sun herras, vaan Jeesus on sun herras. Hän tekee. Hän on se, joka antaa sulle rauhaa. Älä anna niiden muiden asioiden varastaa sitä rauhaa. Koska se on se tarkoitus, ne haluaa varastaa, jotta sä et voisi toimia Jeesuksessa, jotta sä et voisi toimia siinä rauhassa ja rakkaudessa, jotta se niin kuin Pyhän Hengen työ niin kuin pysähtyisi sinussa ja niin kuin Jumalan valtakunnan työ pysähtyisi sinussa. Älä anna niille sitä oikeutta. Just varsinkin lannistukset ja kaikki kivut ja muut asiat, niin kun, ja varsinkin niin kun tässä tulee niin kun hyvin esille se, että vaikka läheisten perheiden suvun kautta tulee niin kun alentavia sanoja, miten sanoisi, hyökkäyksiä, kaikenlaisia epäymmärryksiä, mitä tahansa onkin, niin se monesti, siis ihan uskovaistenkin kautta, jotka ei ole niin antautuneet Herralle, puhuvat tuolla lailla, niin perkele käyttää niitä ihmisiä tuomaan tämmöisiä hyökkäyksiä meitä kohtaan, lannistaakseen se, mitä Herra on tekemässä meissä, ja pysäyttääkseen sen Jumalan valtakunnan työn, jotta me ei voitaisiin olla se apu ja kasvaa siinä ja olla se niin kuin rakkaus muille ihmisille ja tuoda sitä vapautta, koska perkele pelkää sitä, että me oikeasti astuttaisiin siihen meidän kutsumukseen, joka meillä kaikilla on. Meillä on kaikilla se kutsumus. Herra ei ole jättänyt ketään tänne istumaan vaan penkille, vaan jokainen meistä on kutsuttu. Ja jokaisella meillä on se tarkoitus tässä maan päällä, mitä Herra haluaa, että me tehdään. Mutta monesti sen on huomannut itse omassa elämässä. Varmasti tekin olette huomannut, että vaikka jos Jumala on tekemässä jotain suurta tai muuten vaan niin jotain asiaa, niin voi helposti tulla hyökkäyksiä just vaikka lähipiiristä tai jostain. Ja se on just se, niin kuin perkeleen yritys pysäyttää asioita, että älä kuuntele niitä asioita. Älä anna niiden niin kuin lannistaa ja viedä sitä iloa, rauhaa, mikä sulla on Herrassa. Et älä anna niille sitä oikeutta. Kiitos Jeesus. Älä anna sitä oikeutta, joo, parasta. Käännä katseesi Jeesukseen, kun perheesi niin kuin haukkuu tai puhuu sinulle alentuvasti, muista, että se ei ole Herrasta. Anna heidän nähdä sinun hyvät teot
ja käytöksen. Olkoon heidän huono käytös heille häpeäksi, koska sehän on heille häpeäksi, ei se ole sulle. Kun sähän toimit Herran mukaan rakkaudessa ja lempeästi ja olet niin kuin Herran siunaama, muista just, että sinut on siunattu. Et, tuommoinen kaikki huono käytös ja semmoinen, se on vaan heille häpeäksi. Ja se myös, se joka puhuu pahaa ja alentuvasti ja puhuu omiaan ja hän on perkeleen käytettävissä. Heidän teot ja sanat kertovat, että heidän jumalasuhteensa ei ole kunnossa. Nyt puhun siis, jotka kutsuvat itseään uskovaisiksi, mutta toimivat hyvin paljon niin kuin omista tunteistaan ja on ehkä katkeria tai kateellisia tai mikä se tahansa onkaan, se, alentuvasti mistä tahansa johtuen, niin se vaan kertoo siitä, koska me tiedetään ihmiset, puusta tunnetaan heidän hedelmät ja hengen hedelmät, niin me tiedetään silloin, että nyt ei ole ihan kaikki kunnossa tällä ihmisellä. Ja silloin me voidaan just rukoilla heidän puolesta siellä omassa ajassa, omassa paikassa ja rukoilla heidän puolesta, jotta he ja nostaa niin kuin Herran eteen ja muistaa, että heitä, että heillekin tulisi se ilmestys rakkaudesta ja siitä, että on niin paljon enemmän kuin se, että kulkee omassa ymmärryksessä, viisaudessa, lihassa ja tunteissa, vaan Herran antanut meille uudet tunteet. Hän on antanut meille uuden sydämen, uuden mielen ja hän on kutsunut meidät kulkemaan hänen kaltaisestiin, olemaan pyhä niin kuin hän on pyhä. Niin kuin hän on, niin mekin olemme tässä maailmassa. Se ei ole yhtään vähempää, ei ole meille tarkoitettu. Ja jos meillä itsellämme on jotain tämmöisiä ongelmia, että meillä on vaikea vaikka olla suuttumatta tai jotain muita eri asioita, niin mekin voidaan tuoda ne Herran eteen ja ottaa kiinni siitä totuudesta ja heittää pois nämä valheet, just että kiitos Herra, että me saadaan puhua. Niin kuin rakkaus puhuu, että sä et tehnyt mua ihmiseksi, joka suuttuu, jolle ei kestä pinna, jonka kärsivällisyys on nollassa, joka räjähtää mitä helpoiten ja nopeiten, tai joka katsoo ihmisiä, niin kuin maailma katsoo ihmisiä jotenkin alentuvasti, tai katsoo ihmisiä niin kuin väärän linssin kautta, vaan Herra, kiitos, että avaat mun silmät näkemään ihmiset niin kuin sä näet ihmiset. Rakastamaan ihmisiä niin kuin sä rakastat ihmisiä. Kiitos Herra, sä oot antanut mulle kärsivällisyyden, koska rakkaus on kärsivällinen. Niin kiitos Herra, sä oot tehnyt mun rakkaudeksi ja mä saan puhua ja toimia niin kuin sä toimit. Jos tälleen sä rukoilet ja toimit tällä lailla Herran edessä, oikeasti anoen ja pyytäen, rukoilen ja sun sydän paljana siinä, että se ei ole mikään vitsi, vaan se on oikeasti se, mitä sä haluat olla. Et kiitos Herra. Et tee mut tämmöiseksi, niin saat nähdä kuitenkin äärimmäisen äkkiä, kuinka Jumala muuttaa sua hänen kaltaiseksi ja alkaa tekemään niitä tekoja sinussa. Ja sä saat nähdä, että ne muiden ihmiset sanat ja puheet ei ehkä enää niin kuin pysty lannistamaan sua ja pysty kamppaamaan sua, vaan sä pystyt olemaan surullinen heidän puolesta ja näkemään, että heillä ei ole kaikki kunnossa, mutta sulla on kaikki kunnossa, koska sä tiedät, että Herra on kuullut sua, sä tiedät, että Jumala on sun kanssa, sä tiedät, ja sä tiedät, mistä etsiä häntä. Sä tiedät, tiedätkö, miten monella ihmisellä ei ole sitä ymmärrystä, jopa uskovaisilla ei ole sitä ymmärrystä ollenkaan. He eivät ymmärrä sitä, että Herran eteen voi tulla omassa ajassaan ja niin kuin viettää aika hänen kanssaan. Ja oikeasti monet, todella monet, valitettavasti laiminlyö sitä aikaa, olla Jeesuksen kanssa, ja sen takia heidän elämänsä menee ylös alas, ja ties miten kaikki myrskyt heittää tuonne tänne, mitä tapahtuu maailmalla, ihmiset sanoo pahasti ja puhuu, ja he suuttuvat, ja on kaikenlaisia ongelmia, ja he eivät ymmärrä sitä, just että mitä Herra on tekemässä teissä, kun te olette alkanut niin kuin luopumaan pois semmoisista asioista, ja kulkemaan siinä Jumalan lupauksissa, ja siinä rakkaudessa, ja että sä oot niin kuin oikeasti uusi luomus, että sä oot, Herra muodostaa sua uudeksi ihmiseksi, että sä et enää kulje niin kuin sä ennen vanhaa kuljit. Ja se on kummallista semmoiselle uskovaiselle, joka itse laiminlyö sitä aikaa Jeesuksen kanssa ja sitä, että haluaa antautua ja tulla Jeesuksen kaltaisiksi, vaan uskoo vaan
ja sanoi, että niin kuin Herran tahto tapahtukoon, mutta itse ei halua edes tietää, mikä on Herran tahto, vaan antaa sen vaan silleen, että tiedättekö, siitä tulee mieleen, että muistakaa, että me Herra haluaa, että me ollaan niin kuin liitossa hänen kanssaan ja meillä on se suhde hänen kanssaan. Tämä oikeasti on niin kuin kommunikaatiota edes takaisin. Se ei ole vaan sitä, että no, Jumala vaan tekee ja mä menen pois ja annan sen tapahtua, vaan me oikeasti voidaan anoa, pyytää ja rukoilla ja Jumala niin kuin tekee ja kuulee ja jopa muuttaa. Muistakaa se siellä Kaanaan häissä, kun Maria meni Jeesuksen niin kuin eteen ja sanoi, että hei, meiltä on niin kuin tämä viini loppu, emme tarvittaisi lisää ja meillä on vaan tätä vettä. Ja Jeesus sanoi just, että ei ole mun aika. Ei ole mun aika vielä, että mitä sä tuut multa kysymään. Mutta Maria kuitenkin kysyi ja pyysi Jeesukselta, että jos se olisi mahdollista. Ja sanoi sitten näille palvelijoille, että tehkää niin kuin Jeesus sanoo. Se on aika hyvä neuvo. Tehkää niin kuin Jeesus sanoi. Ja mitä luulette tapahtui silloin? Jeesus kuuli isältään, että se on ihan ok, että nyt on, voi alkaa tapahtua ihmeitä, että vaikka ei ollut niin sanotusti vielä Jeesuksen aika, niin se silti tapahtui, koska Maria meni ja pyysi ja kysyi. Niin Jumala niin kuin todellakin teki sitten sen. Jos hän ei olisi mennyt pyytämään kysymään, sitä ei välttämättä olisi tapahtunut. Tarkoitan sitä, että tämä on meidän niin kuin, tämä on yhteys, kommunikaatio. Me ollaan niin kuin, että jos me vaan laiminlyödään kaikkia eikä anota mitään, eikä rukoilla ja olla yhteydessä Herran kanssa, niin sitten ei välttämättä paljon tapahdukaan mitään meidän elämässä, meidän perheiden elämässä ja niin poispäin. Vaan Herra haluaa, että me ollaan niin kuin aktiivisia siinä hänen kanssaan. Ja hän niin kuin vastaa ja tekee upeita asioita. Kyllä. Eikö niin? Aamen. Kiitos Jeesus. Ja koko seurakunta sanoo, olen uusi luomus. Olen uusi luomus. No niin, hyvä. Joskus ehkä pitää sanoa näitä, että olen uusi luomus. En ole enää se vanha. Kiitos Herra. Ensimmäinen Johannes 4.20 sanoo, että jos joku sanoo rakastavansa Jumalaa, mutta vihaa veljeään, hän on valehtelija. Sillä se, joka ei rakasta veljeään, jonka on nähnyt, ei voi rakastaa Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Tämä käsky meillä on häneltä, joka rakastaa Jumalaa, rakastakoon myös veljeään. Se on huikea juttu, jotka ehkä välillä joiltakin menee just ohi siinä, että jotkut voi olla niin ehkä sitä omia tunteitansa täynnä, että tai vihassaan, mutta sanoo, että rakastaa Jumalaa, mutta kuitenkin on katkera tai vihassaan jotain muita ihmisiä kohtaan. Ei näin. Mennään Herran eteen, luovutetaan nämä kaikki asiat ja ymmärretään se, että meitä on luotu olemaan vihaisia ihmisiä, eikä katkeria, eikä mitään muuta, koska ne on asiat, jotka vaan syö meitä entistä enemmän. Ja se valitettavasti se puu tuottaa hedelmää ja se ei ole hyvää hedelmää, jos me ollaan kaikissa niissä katkeruudessa tai vihassa tai missä ikinä ollaankaan. Että ei jäädä sinne, vaan otetaan totuus vastaan ja luovutetaan kaikki nämä asiat hänelle, Herralle, ja annetaan hänen muuttaa meidät, tuoda meille vapaus. Kiitos Jeesus. Tämä sana on niille, jotka ovat ehkä niin kuin käyttäytyneet huonosti. Herra kutsuu teitä parannuksen tekoon. Siksi elämänne on vaikeaa, koska ette ole tehnyt parannusta. Ette ole etsineet hänen kasvojaan, hänen tahtonsa. Nöyrtykää hänen edessä, jotta hän voi nostaa teidät. Tulkaa Jeesuksen luo, jotta hän voi muuttaa teidät. Hän haluaa näyttää, miten suuri hänen armonsa on. On aika luopua omasta tahdosta ja lihasta. Etkö jo tarpeeksi pitkään ole siellä ollut? Räpikönyt pimeydessä. Vailla minun tahtoani. Kuinka kauan aiot paeta minua? Laiminlyödä minua? Minun kutsua? Minun vapauttani? Ettekö ole jo tarpeeksi kokenut lihan tyhjyyden, oman viisautesi, järkesi, joka ei voi ymmärtää rakkauttani tai tahtoani. Usko kutsuu sinua uuteen päivään, jotta voisit vihdoin astua kutsumukseesi. Minulla on niin paljon parempaa sinulle, kuin voit ymmärtää. Janoa minua, etsi minua, kuule minua, tottele minua.
Ei minussa ole pelkoa, ei minussa ole ahdistusta. Minä olen vapaus. Olen sinua lähellä. Anna elämäsi minulle, ei ole parempaa. Sinä olet voittanut minussa, ja se mitä teet minussa ja minun tahdossani, tuo sinulle rikkaukseen, jota et voi edes kuvitella. Tämä on semmoinen Herran sana, mitä hän halusi, että mä kirjoitan. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra. Mutta tosiaan, katsotaan vähän tuolta ensimmäiseksi Johanneksen, me oltiinkin vähän jo siellä kolmannesta luvusta, veljesrakkaudesta. Tämä on se sanoma, jonka te alusta asti olette kuulleet. Meidän tulee rakastaa toinen toistamme. Eikö ole niin kuin Kain, joka oli pahasta ja tappoi veljensä? Ja miksi hän tappoi tämän? Siksi, että hänen omat tekonsa olivat pahoja, mutta hänen veljensä teot vanhurskaita. Ja miettikää, Kainilla oli niin kuin, hänellä oli todellakin niin kuin annettu rakkautta ja armoa siihen, että Jumala puhui hänelle, että hei, synti on tullut sua lähelle, älä vastaa siihen, että tee oikein. Monille niin kuin ei ehkä niin kuin edes tuu sitä, niin kuin, että eivät kuule sitä, että älä mene tähän suuntaan. Että siinä niin kuin, mä näen ainakin itse, että Kainilla oli tosi niin kuin armo, että Jumala oli todella armollinen häntä kohtaan, että hei, yritti herätellä häntä, että hei, mitä sä teet? Älä anna niin kuin tämän synnin voittaa sua, älä anna sen vihan nousta sinussa, älä anna sille paikkaa ja oikeutta, hei, pysähdy. Sitä mä oon itsekin joskus kertonut sen, kun olin työpaikalla, niin, ja joku sanoi mulle pahasti, ja mä menin konfrontoimaan tämän. Mä olin silloin hyvin uusi uskossa, älkää pitäkö sitä mua vastaan, olin vielä aika uusi uskossa, en ollut vielä ihan kypsynyt asioissa, joten tietenkin suutuin ja menin konfrontoimaan hänet. Ja mä en saanut sanottua enemmän kuin se, että mitä sä sanoit? Ja sitten mä kuulin, niin kuin Jumalalta tuli vaan niin kuin se, että nyt hiljaa. Niin kuin, että ole hiljaa, pysähdy. Että tämä ei ole se, mitä Jumala haluaa, että mä teen. Ja hän pysäytti mut kuin seinään siihen sanomaan. Ja sitten mä vaan seisoin siinä. Ja se toinen ihminen, joka ei ollut siis uskossa, ja alkoi vaan lataa kaikkia mitä ihme syytöksiä musta, keksimään syytöksiä, puhumaan musta pahaa, ja silleen sitten Jumala sanoi, nyt kun kerran menit aloittamaan tämän, niin saat nyt kuunnella tätä, että sinä otit tämän askeleen, joten nyt sä kuuntelet tätä rauhassa. Ja sitten mä kuuntelin, seisoin siinä, kun se solvaa mua kaikilla ihmesolvauksilla, ja mä olin silleen, että toi on aika mielenkiintoisia utopistisia solvauksia tulee oikein pitää. Siinä sai huomata, että oikein hakemalla sai hakea mitä ihmeempiä juttuja. Mutta sitten tosiaan se niin kuin jäi sitten siihen ja tuli anteeksi pyynnöt ja niin poispäin sen jälkeen. Mutta tuli mieleen vaan tästä, että olen itsekin saanut kokea sen, että Jumala on tullut ja sanonut, että hei, et pysähdy, lopeta, älä näin toimi. Tämä ei ole se, mitä hän haluaa, että sä toimit. Jep. Siksi, että joo. Älkää ihmetelkö, veljet, jos maailma teitä vihaa. Me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, sillä me rakastamme veljiä, joka ei rakasta, pysyy kuoleman vallassa. Jokainen, joka vihaa veljään, on murhaaja. Te tiedätte, ettei yhdelläkään murhaajalla ole iankaikkista elämää, joka hänessä pysyisi. Siitä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että hän antoi henkensä meidän puolestamme. Meidänkin tulee antaa henkemme veljemme puolesta. Jos joku, jolla on maallista omaisuutta, näkee veljensä olevan puutteessa, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus pysyisi hänessä? Toi on niin kuin todella vahva niin kuin paikka mun mielestä Raamatussa. Siitä just puhuen meille uskovaisille, että Jumala on antanut sulle sun omaisuudesta, ne ei ole sun, vaan hän haluaa, että sä autat veljiäsi ja olet niin kuin hän on, eli rakkaus, ja oot nopea siunaamaan. Ja jos sä näet, että jollakin on vaikeaa ja puutetta, niin sä autat ja annat omastasi. Koska Jumala on antanut sulle, niin miksi et sä antaisi muille? Muista, että se on niin kuin se, ne on niitä rikkauksia, mitä me niin kuin kasataan taivaaseen. Ei tarvitse pitää kiinni jostain omasta.
niin kuin maallisesta mammonasta, vaan just, että just se on annettu meille, jotta me voidaan siunata ja antaa, rakastaa ja auttaa, tehdä hyviä asioita, luottaa siihen, että Jumala pitää sustakin huolen, vaikka sä annat, ja niin kuin, että ei tarvi olla niin kuin huolissaan. Ja se tarvii juuri niitä uskon askeleita, ja ne on, mä tiedän, ne on vaikeita tämmöiset asiat, varsinkin vaikuttaa rahaan tulemaan, on semmoinen, että Suomessa on niin kuin, tulee heti, nousee niskakarvat monella pystyy. Älä puhu mulle rahasta, älä puhu mulle mitään, sä haluut vaan omastas. Niin, mutta kun meidän sydän on just tarkoitettu olemaan Jeesuksen kaltainen, luulet sä, että eikö Jeesus antaisi? Että ollaan niinku niitä iloisia antajia, ei pidetä kiinni, kun, niinku, kun Roope-ankka pitää kiinni omasta säästöpussistaan, vaan ollaan niinku nopeita antamaan ja rakastamaan, että tehdään se, mikä on hyvää Herran silmissä. Luottamus Jumalaan. Lapset, älkäämme osoittako rakkautta sanoin ja kielellä, vaan teoin ja totuudessa. Tästä me tiedämme, että olemme totuudesta, ja me voimme hänen edessään rauhoittaa sydämemme, jos se syyttää meitä. Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaiken. Rakkaani, jos sydämemme ei syytä meitä, meillä on rohkea luottamus Jumalaan. Ja mitä tahansa anomme, sen me häneltä saamme, koska pidämme hänen käskynsä ja teemme sitä, mikä on hänen mielensä mukaista. Huom, siinä on just se, että ollaan hänen sydämensä kaltaisia. Antaudutaan hänelle, rukoillaan sitä, että halutaan olla niin kuin hän on. Toimitaan sen mukaan, noudattaa hänen käskyjänsä. Ja silloin, kun me pyydetään asioita hänen tahtonsa mukaan, niin me saamme. Ei se, että niin kuin vaan, mitä ikinä vaan huvittaa, vaan just hänen tahtonsa mukaan rakkaudesta. Jumala siunaa kyllä. Tämä on hänen käskynsä. Meidän tulee uskoa hänen poikaansa Jeesuksen Kristuksen nimeen ja rakastaa toisiamme niin kuin hän on meidän käskyn antanut, joka pitää hänen käskynsä, pysyy Jumalassa ja Jumala hänessä. Siitä me tiedämme hänen pysyvän meissä siitä hengestä, jonka hän on meille antanut. Se on kyllä. Kyllä. Kiitos Jeesus. Neljäs luku puhuu sitten just, että on tärkeää koetella henkiä. Rakkaani, älkää uskoko jokaista henkeä, vaan koetelkaa henget. Ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristuksen lihan tulleeksi, on Jumalasta. Yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Sellainen on Antikristuksen henki, jonka te olette kuulleet olevan tulossa ja joka nyt on jo maailmassa. Ja tässä taas, niin kuin kaikissa asioissa, on just se tärkeää, että me viedään asiat Herran eteen, jotta meillä on se oma suhde, jotta me voidaan kuulla hänen ääntänsä, jotta me voidaan kysyä häneltä asioita, jotta me voidaan tuoda profetiat, me voidaan tuoda eri asiat hänen eteensä, ja me voidaan saada se vastaus, eikä olla pimeydessä, niin kuin, tai pimennossa tarkoitan, ei nyt tarkoita sitä, että on jotenkin pimeydessä pois Herran luota, mutta tarkoitan siitä, että pimennossa niin kuin Herran halusta ja tahdosta, ja se, että, mikä, että oliko tämä sana oikein, ja tuliko tämä sana Herralta. Niin siksi on äärimmäisen tärkeää, että me vietetään Jeesuksen kanssa aikaa, jotta me voidaan tulla hänen kaltaiseksi ja meidän sydämemme on niin kuin hänen sydän, jotta hän voi puhua meidän kanssa, jotta me voidaan kuulla sitä, mitä Jumala sanoo ja ymmärtää, mitä Herra sanoo ja olla kuulevaisia, mitä hän sanoo ja todellakin tietää sitten näistä asioista, että oliko se Herralta vai ei. Muuten on äärimmäisen vaikeaa tietää, että oliko vai eikö. Lapset, te olette Jumalasta ja te olette voittaneet nuo väärät profeetat, sillä hän, joka on teissä, on suuri kuin se, joka on maailmassa. He ovat maailmasta, siksi heidän puheensakin on maailmasta, ja maailma kuuntelee heitä. Me olemme Jumalasta, joka tuntee Jumalan, kuuntelee meitä, joka ei ole Jumalasta, se ei meitä kuuntele. Tästä me tunnemme totuuden hengen ja eksytyksen hengen. Kiitos Jeesus. Kyllä. Loistavia sanoja. Kiitos Herra Jeesus. Katsotaan, mennään sitten tuonne hebrealaisiin. Katsotaan, pääseekö mä tästä näin. Hetkinen.
Vielä pieni hetki. Niin paljon kirjoja, että hukkuu. Hukkuu Jumalan hyvyyteen. Katsotaan taas. Missäs me oltiin? Joo, 10 ja sitten. Joo, tästä halusin vähän puhua myös. 10 ja katsotaan tästä. 10. luku 12. Kristus sen sijaan uhrannut yhden ainoan uhrin syntien vuoksi ja istunut ikuisiksi ajoksi Jumalan oikealle puolelle. Tästä lähtien hän odottaa, kunnes hänen vihollisensa pannaan hänen jalkojensa astinlaudaksi. Sillä hän on yhdellä ainoalla uhrilla tehnyt pysyvästi täydellisiksi ne, jotka pyhitetään. Niin, hän sanoi, että me ollaan tehty täydellisiksi, jotka pyhitetään. Se on hyvä. Todistahan se meille myös Pyhä Henki, sillä ensin hän sanoo, tämä on se liitto, jonka minä teen heidän kanssaan näiden päivien jälkeen, sanoi Herra. Minä panen lakeni heidän sydämeensä ja kirjoitan ne heidän mieleensä. Ja sitten heidän syntejään ja laittomuuksia minä en enää muista. Missä nämä on annettu anteeksi, siellä ei enää tarvita uhria synnin edestä. Olkaa uskossanne rohkeita siis. Meillä on siis veljet rohkea luottamus siihen, että Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Se kaikkein pyhimpään just, että me voidaan mennä Herran eteen. Rukoilla asioita, anoa asioita ja tulla hänen kaltaisiksi, muuttua hänen kaltaisiksi, antaa sille pyhälle hengelle se, niin kuin oikeus muuttaa meitä, koska meidän pitää olla niin kuin omasta tahdosta haluta sitä. Tässä taas näkyy se ero kahden ihmisen välillä, jos joku laiminlyö sitä aikaa Herran kanssa ja sitten semmoinen, joka ei laiminlyö sitä, niin sä näet ne hengen hedelmät selvästi erottuu toisesta verrattuna toiseen. Niin tarkoitan sitä, että Herra ei niin kuin pakota ihmisiä tulemaan hänen kaltaisekseen, vaan meidän pitää niin kuin haluta sitä, anoa sitä ja niin kuin viettää hänen kanssaan aikaa, jotta hän tekee sitä työtä meissä. Mutta jos meitä enemmän kiinnostaa kaikki muu asia kuin Herra, niin sitten ne asiat täyttää meidät. Ja on ne asiat on meissä, jotka velloo niin kuin ensimmäisenä. Ja siksi just monilla, joilla on vaikka ongelmia tunteidensa kanssa, missä onkaan muissa vihastumisessa, missä tahansa muissa asioissa, niin on just se, että he eivät ehkä ole vieneet niitä asioita just Herran eteen ja luovuttanut ne nöyrästi ja pyytänyt apua niihin ja ymmärtänyt sen totuudessa, että ne ei kuulu hänelle. Että se, mitä Jumala on luonut ihmisenä, ei luonut ihmistä olemaan niin kuin vihainen ihminen, vaan hän loi hänet olemaan rauhallinen rakkaudessa ja vapaa, eikä jonkun tämmöisen eri tunnemyrskyinen orja. Hän on tuonut meidät vapauteen, ja siihen me vaan voidaan niin kuin pyytää häneltä sitä vapautta. Mutta just, että meidän pitää ottaa se askel, niin kuin Raamatuskin sanotaan, niin kuin just, että pankaa päälle ne kaikki ne hyvät asiat, ja ottakaa kiinni niistä. Olkaa uskonen rohkeita, katsotaan. Uutta ja elävää tietä. Pääsy kaikkein pyhimpään. Uutta ja elävää tietä myöten, jonka hän on vihkinyt meille esiriipun oman lihansa kautta. Koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneen hallitsijana. Astukaamme esiin vilpittömin sydämin, täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Pysykäämme horjumatta toivon tunnustuksessa, sillä lupauksen antaja on uskollinen. Pitäkäämme huolta toisistamme rohkaisuksi rakkauteen ja hyviin tekoihin. Älkäämme jättäkö yhteistä kokoontumistamme niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakaamme toisiamme entistäkin enemmän, kun näette tuon päivän lähestyvän. Siinä on tärkeää, että just muistaa, että ei saa hylätä niin kuin seurakuntaa tai olla niin kuin viettää aikaa muiden uskovaisten kanssa. Et se on äärimmäisen tärkeää, että Herra tekee yleensä just paljon ryhmissä eri hienoja ja upeita asioita. Että ei hylätä sitä. Olen nimittäin paljon nähnyt ja kuullut semmoista, varsinkin netissä ja muualla, että on semmoisia, että mä en käy missään kirkossa, mä en käy missään seurakunnassa, että mä pystyn ihan hyvin kotona vaan ylistämään ja kiittämään, mutta se ei ole Herran tahto ja ei ole Herran tahdossa silloin, kun puhuu semmoisia asioita, vaan yleensä se syy on se, että on loukkaantunut jossain seurakunnassa ja se loukkaantuminen tekee sen, että mieluummin ei mene mihinkään
seurakuntaan, vaan antaa sen loukkaantumisen tulla Herran työn eteen, se mitä Herra haluaisi tehdä siinä ihmisessä. Niin monta kertaa mäkin itse olen ollut eri seurakunnissa ja mennyt ja saanut rukousta niin kuin ihmisiltä ja saanut vapautta ja saanut sanoja ja profetioita ja eri asioita. Ja mietin, jos olisi vain istunut himassa ja sanonut, että ei, mikään seurakunta ei ole minulle, vaan se riittää, että mä vaan täältä kotoa niin kuin julistan ja rukoilen, niin niin paljon eri asioita niin kuin olisi jäänyt saamatta ja tapahtumatta, että ei, ei missään nimessä. Ja onhan se tässä käskykin, että ei saa hylätä. Koska täällä eri seurakunnista, missä seurakunnassa meneekään, niin siellä me rakennamme toisiamme. Ja niin kuin, miten se on niin kuin rauta niin kuin vähän tekee toisen raudan teräväksi, niin sanotusti, vai miten se sanonta menikään? Iron sharpens iron. Joo, niin kyllä. Että autamme toisiamme rakkaudessa ja kaikin Jumalan sanoja ja profetioiden kaikki, mitä hän haluaa tehdä. Että ei jäädä yksin sinne kotisohvalle. Sitten voi olla paljon vaikeampaa. Mutta siinäkin näkee, että just, että jos on se oma niin kuin aika Herran kanssa, ja just vaikka olisi se ajatus, että mä en mene mihinkään seurakuntiin, että mä vain, mutta siinä kun nöyrästi toisi sen asian Herran eteen siinä omassa ajassa, kun viettää Jeesuksen kanssa ja kysyy sitä, että hei Herra, että haluat sä, että mä oon vaan kotona, vai haluat sä, että mä meen johonkin seurakuntaan? Niin sitten Herra voi vastata siihen ja antaa sen vastauksen. Mutta monesti ehkä monet ummistaa tai korvansa laittaa kiinni, eikä halua kysyä. Niitä vaikeimpia kysymyksiä nimenomaan kannattaa viedä Herran eteen ja kysyä, jotta siihen tulee ne vastaukset. Ja jos ei saman tien tule vastausta, niin jatka rukouksessa ja niin kuin kuuntelemisessa. Että älä saman tien juokse pois. Tästä hypää vähän eteenpäin. Olkaa uskossanne kestävä. Muistakaa menneitä päiviä, jolloin te valoon päästyenne kestitte monet kärsimysten aiheuttamat kamppailut. Toisaalta teitä häpäistiin ja ahdistettiin kaikkien katsellessa. Toisaalta taas olitte niiden kohtalan tovareita, jotka kokivat samaa. Te kärsitte yhdessä vankien kanssa ja iloiten hyväksyitte omaisuutenne ryöstön. Sillä te tiesitte, että teillä on parempi omaisuus, joka pysyy. No, kyllä siihen voi sanoa myös suurempi, mutta parempi omaisuus. Ja tämä on just se, kun teidän kato sydämenne on muutettu, teidän perspektiivinne on muuttunut. Te tiedätte, että te olette voittanut jo. Te tiedätte, että rakkaus asuu teissä. Teillä on kaikki hyvin. Tapahtuu mitä tahansa. Kuolema tai mikä tahansa tapahtuu. Sä tiedät, että sä oot voittanut, sä tulet näkemään Herran jonain päivänä. Sulla on kaikki hyvin, kun sä pidät sen Jumalan suhteen kunnossa ja kun oot kuulevainen ja hän puhuu sulle, sä puhut hänelle. Niin mitä silloin väliä, vaikka sun joku ryöstää sut tai tapahtuu jotain, sä tiedät, että sulla on niin paljon enemmän, sulla on niin isompi omaisuus siellä taivaassa kuin se, mitä sulta vietiin jotain maallisesti. Että Herra on antanut sulle niin paljon. Ja hän johdattaa sua ja näyttää sulle niin kuin tien, että niin kuin ne rikkaudet vaan oikein tulee enemmän ja enemmän, niin kuin siunautuu vaan enemmän ja enemmän. Et älkää siis heittäkö pois rohkeuttanne, jonka palkka on suuri, sillä te tarvitsette kestävyyttä, että täyttäisitte Jumalan tahdon ja saisitte sen, mikä on luvattu. Vielä vähän aikaa, aivan vähän, niin saapuu se, joka on tuleva. Eikä hän viivyttele. Minun vanhurskaani elää uskosta, mutta jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielly häneen. Siinä nähdään just se kaksi, että minun vanhurskaani elää uskosta. Eli me ei eletä tunteiden kautta tai minkään muun kautta, vaan me eletään uskon kautta. Ja Herra tekee sitä työtä meissä, että me antaa meille uskoa ja uskosta uskoon. Me kasvetaan, vietetään aikaa hänen kanssaan. Me saadaan nähdä, että ne tunteet ei ole ne, jotka määrittelee meitä. Vaan se usko on se, jonka kautta me saadaan elää ja me nähdään niin kuin, että silmien kautta maailmaa, asioita, tapahtumia niin kuin uskon kautta, ei tunteiden kautta. Ja todellakin me saadaan olla vanhurskaita. Ja tuossa kun sen sanoi, että jos hän
jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielly häneen. Se ei tarkoita, että Jumala on hylännyt ihmistä. Se vaan tarkoittaa sitä, että hän ei pysty olemaan niin kuin mieltynyt niissä asioissa, kun, mitä Herra haluaa puhua hänelle ja tehdä hänen kauttaan ja iloita niissä asioissa. Niin jos vetäytyy siitä pois, niin Herra ei pysty ottaa mielihyvää niin kuin niistä asioista hänen elämässään. Ei se tarkoita, että hän olisi lopettanut rakastamasta tai jotenkin hylännyt tai silleen. Se vaan tarkoittaa, että se mielihyvä jää pois siinä. Me emme ole kuitenkaan niitä, jotka vetäytyvät pois. Eihän ollakaan. Ei olla. Hyvä. No niin. Tämä välillä varmistaa. Me emme ole kuitenkaan niitä, jotka vetäytyvät pois ja joutuvat kadotukseen, vaan niitä, jotka uskovat sielunsa pelastukseksi. Ja sitten tulee tuonne, sitä mä nyt en lue, mutta tulee huikea uskon esikuvia oleva tuo 11 luku, sitä jos haluaa siinä ottaa inspiraatiota ja saa nähdä, mitä huikeita asioita vanhan testamentin ihmiset meni läpi ja niin kuin sai kestää ja mieti, että niillä ei ollut pyhää henkeä, niillä ei ollut tätä, mitä meillä on, tätä vapautta, tätä niin kuin voimaa, niin kuin samaa. Mieti, että niin kuin tämä, mä pikkusen luen tästä, että uskon kautta he kukistivat valtakunnan ja pitivät vanhurskautta voimassa, saivat kokea lupausten toteutumista, tukkivat leijonien kidat, sammuttivat tulen voiman, pääsivät miekan teriä pakoon, vahvistuivat heikkoudesta, tulivat väkeväksi sodassa ja ajoivat pakoon muukalaisten sotajoukot. On ollut naisia, jotka saivat kuolleet omaisensa takaisin henkiin herätettyinä. Jotkut antoivat kiduttaa itseään, eivätkä ottaneet vastaan vapautusta, että saavuttaisivat paremman ylösnousemuksen, miettikää. Toiset taas saivat kokea pilkkaa ja ruoskimista, vieläpä kahleita ja vankeuta. Heitä kivitettiin, sahattiin kappaleiksi, surmattiin miekalla. He kuljeksivat lampaan ja vuohen nahoissa, olivat puutteenalaisia, ahdistettuja, pahoinpideltyjä, nuo joiden arvoinen maailma ei ollut. Mieti. He harhailivat autiomaissa, vuorilla, luolissa ja maakuopissa. Vaikka nämä kaikki olivat uskon kautta saaneet todistuksen, he eivät silti saavuttaneet sitä, mikä oli luvattu. Jumala oli näet varannut meitä varten jotakin parempaa, etteivät he pääsisivät täydellisyyteen ilman meitä. Mieti, menivät tuommoisia huikeita, kyllähän totta kai nytkin mennään. Meidän uskon sisari ja veli menee läpi kaikkia näitä koettelemuksia, kauheita asioita. Mutta niin kuin mua aina vaan ihmetyttää niin kuin se, että ilman pyhää henkeä meni läpi näin paljon huikeita asioita. Että se on niin kuin wow. Se on kyllä ollut vahva usko siinä ja tiennyt itsepäisiä siinä uskossaan tiennyt, että mikä on luvattu. Että Herra on pitää sanansa, hän on totuus, että hän tekee todellakin asioita. Kiitos Jeesus. Mutta just mä halusin vaan puhua siitä, että vähän rohkaista kaikkia täällä, että ei anneta niin kuin lannistua niistä hyökkäyksistä, mitä tulee meitä kohtaan, niin kuin just vaikka perheiltämme tai muista paikoista, että ymmärretään, että meillä on se vapaus, meille on annettu se rauha ja rakkaus, ja me voidaan mennä hänen eteensä, että meidän ei tarvitse niin kuin pelästyä ja olla jotenkin pimennossa hänen tahdostaan ja jotenkin, että ei ymmärrettäisi niin kuin hänen, että jotenkin, että hänen tahtonsa olisi just pimennossa, että me ei ymmärrettäisi, että mitä hän haluaa sanoa meille, vaan että me tiedettäisiin se ja meillä olisi rauha juuri vaikka kaikkien koettelemusten keskellä ja ihmiset, jotka ehkä hyökkäävät meidän kimppuun. Että me nostetaan niin kuin silmät Jeesusta kohteen ja me otetaan kiinni siitä totuudesta, siitä rakkaudesta. Tälläkin on niin kuin psalmeissa on monta rukousta tähän niin kuin asiaan, mutta se nyt on, ei tarvi ehkä niitä kaikkia mennä läpi nyt tällä kertaa, mutta joka tapauksessa just tuli mieleen siitäkin, että itsekin just tuli mieleen nyt tässä näistä jotenkin, kun läheiset ei ehkä ymmärrä
asioita. Tai silleen, jos on, muistan kerran yhdelle läheiselle, niin sanon, ilmoitin, että mitä Jumala sanoi, mitä hän sanoi, ja että ei kannata tehdä tämä päätös. Ja kuunteli, mutta teki vastoin sen, mitä mä sanoin. Ja sitten asiat meni niin kuin ehkä vähän huonommaksi, miten se nyt haluaa ottaa. Mutta joka tapauksessa mua aina se ihmetyttää se, että ei viedä niin kuin asioita Herran eteen ja kysytä, että mikä on Jumalan tahto. Et se mua aina, niin kuin, että eikö se niin kuin pitäisi olla niin kuin uskovaisen ensimmäinen niin kuin askel, jos joku tulee ja sanoo jotain rakkaudessa, niin on, että joo, mä vien tämän Herran eteen ja kysyn, että mikä on Jumalan tahto. Ja joskus muistan, jotkut asiatkin meni niin, kuin niin vaikeiksi. Kerran oli niin kuin isoista kaupoista kyse. Ja siinä meni monia vuosia siinä asiassa. Ja sitten yhdessä vaiheessa mäkin havahduin sen, mitä mä teen. Kysyin Herralta, että hei, mitä mä oikein teen tässä tilanteessa, koska tämä asia ei mene minnekään, se pyörii ympyrään. Se on todella iso asia. Pyörii vaan ympyrään ja mulle tuli se, että pitää pysähtyä, lopettaa tämä tähän näin ja niin kun rukoilla tätä asiaa, ja mutta just ei jatkaa siinä kierteessä, koska siinä niin kun ei menty Herran tahdon mukaan, koska mentiin sen ihmisen oman tahdon mukaan, mitä hän halusi tehdä, miten hän halusi päättää, mitä hän halusi nähdä asiat, niin mentiin sen mukaan ja sen takia se vaan kiersi. Se koko asia meni vaan ympyrää ja siihen ei tullut vastausta, koska se niin kuin toinen osapuoli ei halunnut tai ei kuulu Jumalaa eikä halunnut tuoda sitä Herran eteen ja tehdä sen mukaan, mitä Jumala sanoo. Niin mä sitten sanoin itse, että mä lopetan tähän. Mä en jatka, että mä pysähdyn, että tämä ei ole Herran tahdon mukaan. Tämä on niin kuin omassa viisaudessa kulkemista ja etsimistä, joka ei johda minnekään selvästi, koska se ei ollut johtanut minnekään selvästi. Niin se oli omassa viisaudessa vaan juoksemista, koska Jumala olisi sanonut sen, mitä hän olisi halunnut tehdä. Joten se sitten jäi silleen moneksi vuodeksi, pysähtyi koko asia ja mä kieltäydyin menemästä mukaan enää niihin asioihin, vaikka mua pyydettiin, niin mä sanoin, ei ole Jumalan tahdon mukaista juosta niin kuin päätön kana ympärillä ilman hänen viisauttansa, ilman sitä, että kysyy, että mikä on hänen tahtonsa, vaan että tekee vaan niin kuin oman tahtonsa mukaan. Mutta joka tapauksessa siihen tuli sitten, siinä meni joitakin vuosia, ja sitten tapahtui niin kuin muutos, ja mä menin sanomaan, että hei, tämä on se, mitä pitää tehdä, että Jumalalta tuli sana, että tämä on se niin kuin asia, mitä meidän pitäisi valita ja tehdä. Ja sitten Herra oli hyvä ja se asia tapahtui, kuunteli sitten. Mutta just, että siinä voi välillä mennä niin kuin vuosiakin siinä, kun joku laittaa hanttiin sua vastaan ja sun pitää olla silloin uskollinen Herralle ja kuunnella, mitä Herra sanoo ja tietää, että okei, en voi jatkaa näissä asioissa, koska niissä ei kysytä Herran tahtoja ja hänen haluansa, vaan mennään vaan ympäri ja ympäri, mennään vaan, mitään ei tapahdu, mitään ei tule selkeäksi, kaikki vaan ihan sekavaa. Niin silloin perääntyä ja niin kuin rukoilla Herralta viisautta, mitä tehdä. Ja hän neuvoo, niin kuin hän neuvoo meitäkin, niin hän neuvoo mua pysähtymään ja niin kuin olemaan hänessä, eikä osallistua enää semmoisiin asioihin, missä ei Jumalan tahtoa kysytty, vaan mentiin omassa viisaudessa. Siinä yksi esimerkki, että jokaisessa asiassa tämmöisissä just, nämä on niin kuin helposti asiat, jotka voi koetella meitä, vaikeat asiat, läheiset ja näin poispäin, jotka ei näe sitä tai kuule sitä, niin kuin me ehkä kuulemme, mutta siinä meidän pitää vaan rukoilla ja viettää aikaa Herran kanssa ja rukoilla, että tapahtuu se muutos ja tulee Herran viisautta ja sitten sanoa se, mitä Jumala haluaa
sanoa. Kiitos herra. Ja oliko tässä vielä, mä vaan nopeasti katson täältä Jeremia 7, vaan sanon pari juttua. Tässä on se tottelemus tuo tuomion. Tämä on just se, että jos ei kuuntele Herraa, niin asiat voi mennä todella pahasti metsään. Ja en nyt kaikkea tuossa lue, mutta sitä voitte itse lukea. Niin kuin Herra sanoi, että sentään hän näin sanoi, Herra, katso minun vihani ja kiivoitin vuotaa tämän paikan ylle, se vuotaa niin ihmisten, eläinten, puiden kuin maan sadonkin ylle ja se palaa eikä sammu. Näin sanoi Herra Sebaot, Israelin Jumala, lisätkää polttouhrinne, teurasuhrinne ja syökää itse lihat, sillä en minä puhunut teidän isillenne poltto- ja teurasuhreista, enkä antanut niistä käskyä, kun vein heidät pois Egyptin maasta. Tästä tulee niin kuin se iso juttu. Sen sijaan minä annoin heille tämän käskyn. Kuunnelkaa minun ääntäni, niin minä olen teidän Jumalanne, ja teistä tulee minun kansani. Vaeltakaa kaikessa sitä tietä, jota minä käsken teidän vaeltaa, että teidän kävisi hyvin. Se on just se. Kuunnelkaa Herraa. Mietihän vanhassa testamentissa sanoi, että hei, kaikki nämä polttouhrit, joo, ihan kivoja, mutta te teette tästäkin uskonnollisen teon, että te vaan tuotte näitä uhreja sitten vaan häivytte samanlaisena pois. Mä se kuunnelkaa, että kuunnelkaa minun ääntäni, tehkää minun tavoin, olkaa minun kansani, niin teidän käy hyvin. Ja tässä just ennen sitä on se, mitä tapahtuu, jos ei kuunnella. Miettikää, että he niin kuin uhrasivat epäjumalia ja laittuvat omia lapsiansa niin kuin tuleen epäjumalien takia. Aivan järkyttävää, aivan järkyttävää. Et miten pieleen voi asiat mennä, jos Herra ei kuuntele ja ole hänen kanssaan. Ja se sama voi tämän niin kuin ottaa niin kuin syntiin ja eri asioihin, jotka niin kuin yrittää viedä huomion tai varastaa iloa tai kaikkea sitä, että meidän pitää kuunnella hänen ääntä, ei antaa näiden muiden asioiden tulla ja varastaa ja olla se niin kuin ykkönen meidän elämässä, vaan kuunnelkaa minua, minun ääntäni, niin minä olen teidän Jumalanne ja teistä tulee minun kansani. Vaeltakaa kaikessa sitä tietä, jota minä käsken teidän vaeltaa, että teidän kävisi hyvin. Mutta he eivät kuunnelleet minua, eivätkä kallistaneet korvansa minun puheelleni, vaan vaelsivat omien neuvojensa mukaan pahan sydämensä paatumuksessa. He ovat kääntäneet minulle selkänsä, eivät kasvojaan. Et siinä juuri se, että niin kuin he vaelsivat omien neuvojensa mukaan. Ja sen mä oon nähnyt ainakin omassa elämässäni, että nähnyt ihmisiä. Kun he vaeltavat siinä omassa neuvoissaan, niin ei ole mennyt hyvin. Paljon burnouttia, paljon niin kuin sitä niin kuin loppuun palamista, sitä jotenkin ahdistusta ja epäymmärrystä, missä Jumala on ja miksi asiat on tälleen ja näin poispäin. Mutta se on just se, kun ei laiminlyöntäisi sitä, mitä Herra haluaa ja mitä Herra tahtoo. Ettei mennä ohi Herran tahtoa ja se, mitä hän haluaa tehdä. Ettei me jotenkin jäädään paitsi siitä kutsumuksesta. Että jotenkin mentäisiin sinne, minne meidän ei ole tarkoitettu olemaan. Ja joskus just Herra on niin kuin, että hei, että riitti tässä paikassa, nyt mennään seuraavaan paikkaan, seuraava etappi elämässä. Että, ja silloin pitää just olla kuulla ja tietää, että okei, Herra haluaa, mä menen nyt tonne, muutan sinne, teen tota, olen tuolla, menen tänne. Ei voi olla vaan se, että okei, tämä on nyt se, missä mä oon ikuisesti tai loppuun saakka. Että Jumala voi olla niin kuin paljon muita asioita, mihin hän haluaa ehkä viedä sut ja tuoda sun niin kuin viisautta, rakkautta ja sitä totuutta sun kautta, ja tuoda sitä vapautta, että sä voit koskettaa ihmiset parantuu ja vapautuu. Et ehkä sä oot just ollut tietyssä paikassa, sä oot siellä jo antanut kaiken, mitä sä pystyt antaa heille siellä. Sä oot puhunut ja antanut sitä rakkautta, sitä voimaa, sitä hyvyyttä, ja sä oot koskenut ihmisiä, ihmiset on parantunut. Mutta Herra haluaa, että sä oot niin kuin varustanut niitä ihmisiä siellä, ja nyt Herra haluaa, että sä menet seuraavaan paikkaan. Ja että hän siellä käyttää sua ja varustaa ja tuo vapautta ja silleen. Mutta siinä just taas, että me kuullaan häntä, että milloin on aika mennä minnekin, mitä tehdä milloinkin. Että ei jäädä paitsi siitä, että jäädään paikoille jonnekin, että menee ohi se, mitä Herra tekee.
Et jälleen kerran tuun takas siihen, että viettäkää aikaa hänen kanssaan, jotta te voitte kuulla hänen tahtonsa ja tietää, mitä Herra haluaa tehdä sun elämässäsi. Et ole hänen kanssaan koko ajan. Etsikää Herran tahtoa. Hän haluaa, että vietät aikaa hänen kanssaan, jotta voisit kuulla hänen äänensä ja tietää hänen tahtonsa. Kiitos Jeesus. Nyt voitaisiin laittaa se musiikki päälle ja nyt jotenkin tuoda rukouksessa niin kuin Herran eteen kaikki meidän perheenjäsenemme, meidän läheiset, sukulaiset, kaikki nämä ihmiset tuodaan Herran eteen ja niin kuin kiitetään Herraa heistä ja siitä, että Herra saisi koskettaa heitä. He saisivat kohdata Jeesuksen rakkauden, sen voiman, että ylistetään Jeesusta ja nostetaan nämä ihmiset Herran eteen. Kiitos Jeesus, että sä kuulet meitä. Tulkoon sun rakkaus. Vuodata Herra näiden ihmisten päälle, kaikkien näiden ihmisten päälle, Herra, sun hyvyys, sun rakkaus, sun totuus. Kiitos Herra, että saisit ilmestyksen siitä, että sä oot tietotuus ja elämä. Sä haluat niin paljon enemmän heille. He eivät ole jotenkin vaan tavallisia kristittyjä tai tapakristittyjä, vaan Herra, sä haluat herättää heidän uskonsa aivan käsittämättömän niin kuin tulee siihen eloon. Ja kiitos Herra, että sä käytät Isä meitä tuomaan Herra sitä ilmestystä, sitä rakkautta, sitä voimaa, sun hyvyyttä, sun vapauttamista heille. Kiitos Herra Jeesus, käytä meitä. Kiitos Herra näistä meidän perheenjäsenistä. Herra, nekin, jotka ei ole uskossa, ne saavat syntyä sun valtakunnan Jeesuksen nimessä. Kiitos, se murtuu nämä kaikki niin kuin perkeleen tekemät pahat työt näiden ihmisten elämästä. Jeesuksen Kristuksen nimessä juuri nyt. Kiitos, me tehdään tyhjäksi näiden ihmisten elämässä. Kaikki, mitä paha henget on yrittänyt tuoda, varastaa, tappaa ja tuhota, me tehdään ne tyhjäksi. Jeesuksen nimessä juuri nyt me murretaan ne. Kiitos, että me tuodaan heidän elämää, ilmestystä, totuutta, rakkautta juuri nyt, Jeesus. Kiitos, me saadaan pyytää ja anoa, Herra, sinulta, että he saisivat maistaa ja tietää, että sä oot hyvä, Herra Jeesus. Että sä oot rakkaus. Anna se yksi maistiaine, että saisit todellakin nähdä, kuinka hyvä sä oot, Herra Jeesus. Ei ole mitään parempaa. Sä oot parasta, mitä tässä maailmassa, mikä ei tule edes lähellekään sitä hyvyyttä, mitä sä oot, Herra Jeesus. Sä oot rakkaus. Sä oot niin hyvä. Kiitos, Jeesus. Juuri nyt vaan. Kiitos, Isä, näistä ihmisistä. Kiitos, Herra, että saisit todellakin kohtaa. Jos sä ilmestyt siellä unin, saada mielen, saada eteensä, ja saa nähdä, että sä oot tietotus elämä. Kiitos Herra, sairaan mutua elämästä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra Jeesus. Synti niin kuin, ja kaikki se, mikä yrittää estää heitä ottamasta vastaan sinua, Herra Jeesus, syntyy Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, että kaikki ne, jotka on tyytyneet omaan uskoonsa, tyytyneet siihen, että tämä on vaan se, mitä se on. Kaikki se murtukoon juuri Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra. Nostan enemmän tulta heidän päälle, enemmän niin kuin Jeesuksen ymmärrystä kaikkien Herra, jotka on täälläkin läsnä, jotka kuuntelee ja katsoo netin kautta. Että he saisivat lisää, Jeesus, sun armoa, lisää, Herra Jeesus, sun totuutta, rakkautta, Herra, enemmän. Sua Pyhä Henki, että sä saisit nähdä. Että on niin paljon enemmän, Herra, niin kuin tavoitettavissa on niin paljon enemmän, Herra, mitä sä haluat antaa, Jeesus. Että nosta, Isä, heidät, että hän ottaisit niitä askeleita, uskon askeleita sua kohti, Jeesus. Anna tulla, Herra, vaan enemmän sun henkeä, Herra, heidän päällensä. Juuri nyt, Isä. Kiitos, Herra. Sä et ole unohtanut heitä. Ja me ei olla unohdettu heitä. Anna tulla, Herra, Jeesus, enemmän. Me ei voida pitää kiinni siitä, mitä sä haluat tehdä, Herra, jos sä haluat tehdä niin paljon hyvää, Isä, näitä ihmisten elämässä. Kiitos, Herra. Mikään, kenenkään näiden ihmisten perhe ei voi lannistaa heitä. Se on murrettu Jeesuksen Kristuksen nimessä. He eivät ota sitä itseensä. Se ei ole totuus, Herra, heistä. No se Jeesus, mitä sä sanot, näistä ihmisistä on se totuus heistä, Herra. Se, mitä sä sanot. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra, sä voit kukoistaa koettelemuksissa. Sä voit oikein kukoistaa näissä koettelemuksissa. Et sä oikein oikeesti tuot sun rauhan vapauttessa. Sä ilmoitat sun tahtos, totuuden, Herra. Kiitos, Jeesus, että olet päässyt pakoon. Sun vapautta, sun rakkaus, sun sanat. Kiitos.
Herra, käytä meitä. Käytä, Herra Jeesus, meitä. Toimi, Herra Jeesus, meidän kautta. Käytä, Jeesus, meitä. Anna vapaus tulla meistä. Anna, Herra, sun veden virrata, Isä, meistä. Käytä, Jeesus, meitä. Anna meidän olla sun astioita. Käytä, Herra Jeesus. Anna ihmisten parantua meidän kautta. Anna ihmisten tulla pelastukseen meidän kautta, Herra. Anna ihmisten parantua meidän kautta. Anna ihmisten nähdä ja maistaa, että sä oot hyvä, Jeesus. Anna ihmisten nähdä, Jeesus, sinut meissä. Herra, loista meidän silmistä. Loista meidän puheesta. Loista, Herra, meidän teoissa. Anna sen kunnian loistaa, Jeesus. Se ikuinen kunnia, joka julistaa sun nimesi. Ja me saadaan kertoa, Herra, että Jeesus, se oot sinä, joka on tehnyt tämän kaiken. Kiitos, Jeesus, enemmän vaan. Enemmän vaan sun hyvyyttäsi. Kiitos, Jeesus. Kiitos, me saadaan nostaa, Herra, sun eteen nämä ihmiset. Puhua armoa heidän päällensä ja totuutta ja rakkautta. Tulko, Herra, sun tulessa heidän elämänsä. Kiitos, Herra, että sä olet kohdata, Jeesus, sinut. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, meidän perheistämme, meidän sukulaisista. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, kun saadaan rakastaa, Herra, heitä, niin kuin sä rakastat. Kiitos, Herra, kaikki sattumukset, mitä meidän on satutettu, mitä meidän perheemme on satuttanut, Isä, meitä, ne murtuu juuri nyt Jeesuksen nimessä. Vapautta juuri nyt. Kaikki kivut poistukoon Jeesuksen nimessä, kaikki ne. Henkiset kivut, henkiset haavat, kaikki nämä on poistettu ja niille ei enää anneta arvoa eikä oikeutta kampata sua ja antaa sulle niin kuin sattumusta, antaa sulle niin kuin ikäviä tunteita. Nämä kaikki on murrettu Jeesuksen nimessä juuri nyt. Julistetaan vapautta teille joka ikiselle ihmiselle. Joka ikiselle ihmiselle on tässä. Kaikki menneisyyden asiat on viety ristille. Ne on poistettu. Ne on otettu pois sinulta. Älä katso takaisin menneisyyteen. Älä anna se, mitä tapahtuu, kun sä olet lapsi, määritellä sua. Älä anna se, mikä sun isäs tai äiti sanoi sinulle, puhuu sulle pahasti, haukku sua. Se ei ole totuus sinusta, sä oot tehty rakkaudeksi. Jeesus teki sut rakkaudeksi, hän haluaa käyttää sut. Jo on aika unohtaa se vanha, heitä se pois. Sillä ei ole mitään tekemistä sun kanssa, kuka sä oot. Jumala haluaa käyttää sua, hän haluaa toimia sun, hän haluaa rakastaa sua ja rakastaa sun kautta. Älä anna perkeleen muistuttaa sua koko ajan. Ja jos hän tulee ja muistuttaa ja sanoo, että Jeesus, sä oot tehnyt mut vapaaksi. Sä oot tehnyt mut rakkaudeksi. Ei tuolla menneisyydellä ole mitään merkitystä enää. Mä oon uusi luomus. Kiitos, Jeesus. Se vanha on jäänyt ristille. Se on viety sinne. Se on murrettu. Sen valta ja voima on murrettu juuri nyt Jeesuksen nimessä. Älä anna sille painoarvoa. Älä anna sen enää päivääkään, sekuntiakaan varastaa. Sun päivää. Sun vuotta. Sun kuukautta. Sun viikkoa. Et jotenkin, että se olisi se, joka on totuus sinusta. Että se on se, mitä sun pitää murehtia, että sä oot tämmönen sen takia, mitä sulle tapahtui sun menneisyydessä, että sä oot tämmönen, koska sun lapsuudessa se tapahtui näin. Ei! Se on ollut perkele, joka on yrittänyt estää sitä, mitä Jeesus haluaa tehdä sun elämässä, yrittänyt estää, mitä hän haluaa nostaa sun, niin kuin sinussa, tehdä sun kautta. Älä anna perkeleen sitä lupaa, oikeutta, sitä paikkaa, heitä se pois. Anna se Jeesukselle, luovuta se ja kiitos, Herra Jeesus, tämä ei ole totuus musta. Mä annan anteeksi mun vanhemmille, mä annan anteeksi mun perheelleni. He eivät tiedä, mitä he tekevät. He eivät tiedä, mitä he tekevät. He eivät tiedä, mitä he ovat sanoneet. Anna anteeksi, Herra, heille. Anna rakkaudessa arvon tulla heidän päällensä. Kiitos, Jeesus, mä saan rakastaa Herra heitä, niin kuin sä rakastat Herra heitä. Koska sä oot tehnyt mun rakkaudessa ja mä antaudun sun puoleen. Tee mut rakkaudessa, kun sä oot rakkaus. Ja anna mun rakkauden peittää niin paljon niitä syntejä teillä. Anna se vaan rakkauden tulla heidän päivänsä. Ja sä olet kohdata se rakkaus. Älä anna niille enää sitä painoarvoa menneisyyteen. Ihmisten teoille ja puheille. Kuuntele Herraa se, mitä Jeesus sanoi sinusta. Se, mitä hän on tehnyt sun elämässä. Mistä hän on tuonut sut pois. Mitä hän tekee sinussa juuri nyt tällä hetkellä hän rakentaa sua. Ymmärrä ristin voimaa. Ei ole jättänyt sua tyhjän päälle. Se menneisyys on heivetty pois unohduksiin. Herra ei muista sitä. Miksi sä muistelet sitä? Herra ei muistele sitä. Miksi sä muistelet sitä? Anna sen mennä pois.
Ole vapaa. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ole vapaa. Ota vapautta vastaan. Vapautta vastaan. Juuri Jeesuksen nimessä. Ole vapaa. Antaudu sille. Ole uusi luomus. Ole täynnä iloa. Ole täynnä iloa. Jeesuksen nimessä. Ole täynnä iloa. Ole täynnä iloa. Älä murehdi. Älä huole. Kiitos Jeesus on ristivoimasta. Jeesus juuri nyt enemmän. Kiitos Jeesus enemmän. Enemmän. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos. Pyhä henki enemmän. Herra enemmän. Enemmän vaan. Laskeudu isänsä ihmisten päälle ja kaikki, jotka katsovat, Herra, laskeudu sun pyhänkin juuri nyt enemmän päälle enemmän, isä. Murra kaikki ne perkeleen niin kuin lukot ja mitkä hän on laittanut, ne mielen linnakkeet. Murtukoon juuri nyt Jeesuksen Kristuksen nimestä ihmisten päältä juuri nyt. Murra ne ja käske ne poistumaan. Jeesuksen nimessä tuo vapaus. Kiitos, Herra, että ei luovuttaa ne kaikki asiat. Ei anna niille paikkaa sijaa omassa elämässä. Kiitos, Herra Jeesus. Sun hyvyydestä ja rakkaudesta. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos mitä sä teet juuri nyt tällä hetkellä. Kiitos Herra. Sä rakastat ihmisiä juuri nyt. Ja sä teet sitä muutosta. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos. En tiedä teistä, mutta tuntuu niin kuin, että Pyhä Henki tekee juuri nyt tällä hetkellä asioita. Ainakin itse koen selvästi, että Herra liikkuu ja Herra haluaa. Tuoda hyvää sun elämään, ei jättää sua pimentoon, vaan juuri haluaa sun tietämään, että sä oot rakastettu, sä oot haluttu, sun elämällä on kutsumus ja sut on tarkoitettu siihen. Ja hän haluaa mitä pikemmin vaan jutella sun kanssa ja kertoa sulle kaikkia Herran hyviä asioita. Hän ei ole jättänyt sua tyhjän päälle ja hän ei halua, että sä jäät kiinni menneisyyteen ja siihen mitä. Ihmiset on yrittänyt niin kuin tuoda sun elämän tuhota, tai perkele on yrittänyt tuota. Hän ei halua, että sä jäät kiinni niihin asioihin, vaan tiedä, että vastaus on hänessä. Hän antaa sulle rauhan, oppikaa hänestä, niin kuin Raamattu sanoo. Niin kuin Jeesus sanoo Raamatussa, oppikaa minusta, niin teidän rauhanne pysyy. Että älä huolehdi, älä murehdi. Asiat menee koko ajan parempaan suuntaan hänessä. Jeesus tekee hyvää. Kiitos, Jeesus. Kiitos.